Tänään Lauri pääseekin sitten katsomaan Juhaa ja hänen, oliko 38 vuoden servolettiä, jossa on käytetty perseestä perämoottoriin erilaisia osia. Juha Rislakki on rautalankakitaristi sekä yksi FHRA:n perustajajäsenistä. Hän on myös autonrakentelija, jolle kierrätysmateriaalit ja romut ovat inspiraation lähde. Tänään Lauri pääsee tutustumaan Juhan Euro Hot Rodiin, vuoden 1938 Chevrolet Masteriin, jota Juha itse asiassa kutsuu Rat Rodiksi. Rotta-auto on tehty ruosteesta, romusta ja Hot Rod -historian kunnioituksesta. Mulla kuitenkin on niinku tämmönen historia, siis moottoripyörähistoria aikanaan ja myöskin niin Amerikan auto, että silloin kun oltiin nuoria kauniita, niin että me ollaan vaan kauniita, niin mä ostin Mikko Monosen vanhan hautausauton, 65 mallin Chevrolet Belairin. Siitä se oikeastaan sitten lähti, mutta niin kuin mä aikaisemminkin sanoin tuossa noin, että ruuvit on irti pahasti, että tuota, ei mitään järkeä, mutta pitää tehdä. Ei olekaan superi, vaan se on niin kuin hirveä läjä. Mutta tuota, mä olen kyllä kuitenkin ylpeä, että osasin rakentaa auton. Päivää. Päivää. Late morjesta. Juha, morjens. Mä kuulin ja sain huhu tietoa, että täällä on joku pikkasen erikoisempi härveli. Mä nyt oikein pölähdin kattoon, että mitä täällä on touhuttu. No tämä on neliovinen perusmalli, siis tää koppa. Okei. Okay. Mm. Onko runkokin niinku siitä vai? No runko on niinku lähes samanlainen, että, mutta ei ole sen oma runko. Mistä idea tämmöiseen on lähtenyt? No mä olen koko ikäni tavallaan tai toisella vähän niinku kuitenkin ollut innostunut käsityöstä ja tämmöistä ruuvaamisesta. Ja koulu meni niin kuin meni, mutta kun oli tämä kädentaito, niin sillä pääsi sitten aika pitkään. Sitten tietysti on tämä musiikkijuttu, että se on sitten toinen tämmöinen elämän lanka ollut. Oikeastaan nämä kaksi, että mun ammatit on ollut enemmän tai vähän tämmöisiä harrastusammatteja. Että. Opettelin hitsaamaan tämän projektin myötä. Mutta toi varmaan ei aukea toi repsikan ovi. Se ei aukea. Sitä, joo, tää on yksipaikkainen, rekisteröity yksipaikkaiseksi ja se on hissattu. Eli tää on rekisteröitykin? Yksipaikkaiseksi, joo. Jaha, mikäs tää on? Tää on Ugliest Car. Meillä Salossa on joka kesä semmonen tapahtuma, että tori täytetään autoilla. Okei. Okay. Ja sen auto ja täynnä olevan torin rumin auto oli minun. No niin. Minä sain siitä palkinnon. No, tämä pokaalikin on varmaan tarkoituksella vähän tämmöinen rujo. No, näiden vanhojen autojen entisöinti tai rakentelu, niin on nämä, jotka laittaa autonsa niin kuin viimeisen päälle, että ne on oikeastaan niin kuin hienompia nyt, kun aikanaan tuli tehtaalta. Tai sitten on sitten tämä koulukunta, joka että hitsataas toi nytkin tuohon noin ja tämä niin kuin tähän ja tuolle. Ulkonäkö on rujo. No montaako autoa tässä niin kuin on? No oikeastaan kahta. Okei. No. Mistä tämä sulle tuli? Salosta semmoinen rintamamies tuli myyntiin, niin se oli sen takapihalla siellä ojassa. Ja se oli maannut siellä 50 vuotta. Mistä mä tämän sitten sain, kun vein pois. Mulla oli niin kuin missä, että tässä tehdään jotakin vielä. Vaikka se oli niin kuin todella kamala ja huono. Tietysti kun se oli, nyt oli ollut 50 vuotta siellä ojassa, niin tietysti alalaita, joka oli maata vasten, niin sehän nyt oli vuoste syönyt sitä huonosti. Niin mä laikkasin 25 senttiä niin kuin alalaidasta pois kokonaan. Että mä en ole mitään choppauksia, mitä yleensä noille tehdään, että niin kuin otetaan katosta tai palkeista pois ja pudotetaan kattoa alaspäin. En mitään semmoisia, että se on sen näköinen kuin se oikeastaan on, paitsi että sieltä alalaidasta otettu pois. No joo, on nippeliä ja nappeliasi. Mittaritaulu on Fordista, Motonetin veneosia, ystävältä sain kierroslukumittarin, polkupyörälampusta se kuuppa, se sopi tuohon oikein hyvin.
tämä ei varmaan kovin vedenpitävä sellainen, jos on. No ei nyt, niinku puntit ei kastu. Onko nämä lattiapellit niinku tämän originaalia, vaikka sä tehnyt ei. Itse? Naapurissa on patteriteeras, joka tekee lämpöpattereita, niin lattiamateriaaliksi ja tähän takaseinämateriaaliksi valittui patterimetallia, joka on jo pokattu valmiiksi ja erittäin lujaa. Hyvä materiaali. Ylivaihdelaatikko, jossa on, tässä on se valintavipu on tämä, joka on itse asiassa VR:n vanhasta junavaunusta hätäjarrun kahva. No, mä kattelin, että se on tutun. Joo, näin. Ja tässä on tosiaan tää ilmastointi, koska tää on tosi kuuma, niin tän saa joko auki tai kiinni. Ja turvakaaret, että jos päätyy pöpelikköön, niin heti kuolee. Kuolee vasta niin kuin hetken päästä. Mm. Ja äänimerkki. Sen penkinkin niin kuin itse askarruu. Joo, tää on puutarhatuolista tehty se runko. Ja sitten vaan niin kuin silleen somisteltu vähän se ja puutattu tukevasti lattiaan kiinni. Tää on tuosta naapurin hitsaustehtaalta. Niin sitä mä kattelinkin. Joo, ne prässäs semmosia prikkoja, ne taitti alumiiniprikkoja. Niillä on messinkilevy ja sitten on alumiinilevy. Kaikkihan laittaa kasikonetta, mutta mä nimenomaan halusin kutoskoneen jo sen äänen takia, että poikkeaa. Joo, tässä oli ihan hauska. Poikkeaa kentän äänestä. Oletko sä tehnyt itse nämä niin kuin peltisarjat? Joo, tein. On siinäkin ollut oma sovittamisensa. Ja joo, tässä on vielä imu- ja pakosarja samalla puolella. Joo, niin. Joo, mutta sekin oli semmoinen mielenkiintoinen juttu. Että se oli varmaan kivaa tekemistä. Mielenkiintoinen työ, että katsotaan miten se nyt onnistuu sinne ne meni. Mutta toi on kottikärryn sisärakennus. Toimii. Aivan. Mutta tietysti joku high-tech-rakentaja voisi ajatella, että voi hitto vietyä, että miten se toimittaa. Mutta ei kun tähän just, mä arvostan kyllä. Oot sä vähän somistanut, laittanut puulistaakin. Joo, puukyljet pitää olla autossa. Niihin mä tietysti panostin, että se tosiaan pysähtyy, joo, kääntyy, siinä on valot. Ja et nää semmoset, eihän tässä niinku mitään muuta tarvita. No eihän niis. Nää pitäis vaihtaa, tää on liian moderni, nää pitäis vaihtaa. Teknik. Tämmösiä ne kaikki pitäis olla. Mietin nyt nykyään, kun joku Teslankin ovenkahva, kun se tulee sieltä on sähköinen, niin todennäköisesti se hajoo ennemmin kuin tää. Todennäköisesti. Mm. Sanois, mistä nää on? Se on trampoliininne. Trampoliinin jalat. Trampoliinin jalat. Vastaus on oikein. Niin, tämähän on ideologisesti täällä rakennettu sillä tavalla, kun rakennettiin silloin aikanaan. Tiedätkö? Kaikki että, käytetään hyödyksi. Niin, kaikki mitä vaan voidaan käyttää hyödyksi. Ja mielikuntossa on vaan rajana. Ei ole niinkään rahalla pelata, vaan sillä just sillä kekseleisyydellä. Ja, kyllä. Kyllä, se on ihan hyvin onnistunut. Iso osahan tästä on niin kuin silleen, että on niin kuin auto hajottamasta ja romulajasta ja mistä milloinkin löytynyt sitten mitä. Niin. Eli siis sä oot niin kuin nyt tunnustat tässä kameroiden edessä, että sä oot dyykkari. Mä oon dyykkari. Aivan. No. Olen ylpeä. No. Olen rakentanut auto. Mäkin on susta ylpeä. Millainen on superauto? Käy tsekkaan Discovery Plusasta Latelan Lauri ja superautot.